sitten muita kehittyviä maita, Intia, Filippiinit, Indonesia, Aasian suunnalla. Mika Laineen yhtiön menestystarinalla on kuitenkin kääntöpuolensa. Joukko miehiä kertoo MOT-ohjelmalle Cleantech-yhtiön likaisesta puolesta ensimmäisen kerran jo kesällä. Miesten mukaan Envor Group on ottanut eri yhtiöihinsä vastaan tonnikaupalla rahan arvoista jätettä, vaikka ei ole ehtinyt tai halunnut käsitellä sitä luvanmukaisella tavalla. Nehän ottaa kaikki, mitä vähänkin tulee. Miesten suojelemiseksi heidän kommenttinsa esittää tässä lukija. Tää on ihan paska. Toi on 4 metriä korkea toi tossa. Miehet väittävät, että täpötäydelle kentälle on piilotettu ELY-keskuksen tarkastajilta noin 1000 tonnia Viikinmäen jätevedenpuhdistamolta tuotua puhdistamatonta ihmisvedenjätettä.